juontaja. 6. Minna Huskovski. 20. James Colbert. 25. Veli-Matti Vittasmäki. 26. Markus Malmroth. 29. Jaanu Gravier. 36. Joonas Järvinen. Hyökkääjä. 15. Janne Hauttonen. 21. Marko Kivenmäki. 22. Jussi Tapio. 27. Marko Virtala. 28. Joukkueen kapteeni Ville Valahti. 34. Tuomas Suominen. 38. Sami Venäläinen. 39. Tomas Liha. 74. Antti Erkinjuntti. 77. Mario Trabucco. 87. Jarkko Hattunen. Ja 88. Robin Bergman. Ja valmennustiimi. Päävalmentaja Heikki Leime. Riku-Petteri Lehtonen.
Ennen kuin paljastamme odotetun mestaruusviirin, on hyvä muistella hetki menneitä. 1956 TPS varmisti ensimmäisen Suomen mestaruutensa Turun urheilupuistossa Hämeenlinnan Tarmoa vastaan. 1976 seuraava Suomen mestaruus saatiin Turkuun vasta 20 vuoden kuluttua. Ensimmäistä SM-liigan Suomen mestaruutta joukkueessa todistivat muun muassa Urpo Ylönen ja Rauno Sjöros. 1989 paluu kultakantaan tapahtui seuraavaksi 13 vuotta myöhemmin, kun TPS kaatoi Kupittaalla viidennessä finaalissa Jyp-hokitiimin. 1990 hunajaista tunnelmaa päästiin maistamaan heti seuraavana vuonna, kun sellaiset nimet kuten Mal Davis ja Markus Ketterer varmistivat TPS:lle toisen peräkkäisen mestaruuden. 1991 ensimmäisen kerran mestaruutta päästiin maistamaan uudessa Turku-hallissa vuonna 1991, kun kultainen tusina nappasi itselleen jo kolmannen peräkkäisen kultamitan. 1993 vuoden tauon jälkeen TPS toi kananamalian kotiin Hämeenlinnasta Vladimir Jursinovin johdolla. Voiton ratkaisevassa finaalissa varmisti Ari Vuori. 1994 TPS jäi SM-liigassa hopealle, mutta mestaruus voitettiin Euroopan kapissa, kun finaalissa kaatui Moskovan Dynamo. 1995 syksyllä pikkupoikaryhmäksi nimetty joukkue kasvoi mestariksi ja viidennen kerran kuuden vuoden aikana Turussa vietettiin kultaisia juhlia. 1997 TPS jäi jälleen hopealle SM-liigassa, mutta joukkueesta tuli kuitenkin EHL-mestari, kun Moskovan Dynamo joutui taipumaan toistamiseen TPS:lle Euroopan mestaruuskamppailussa. Mestaruutta voittamassa olivat muun muassa Riku-Petteri Pehtonen ja Antti Aalto. 1999 TPS palasi 4 vuoden tauon jälkeen Suomen mestariksi, kun finaalissa kaatui ennakkosuosikki Helsingin IFK. Ratkaisevassa finaaliottelussa Miikka Kiprusov piti nolla TPS:n maalissa. 2000 TPS:n toiseen peräkkäiseen mestaruuteen siivitti SM-liigan pelätyin ketju vuonna 2000. Kai Nurminen, Kimmo Rintanen ja Toni Kallio. 2001 TPS:n toinen tripla varmistui vuonna 2001, kun joukkueen kapteeni Kalle Salsten sinetön jatkoaikamaalilla TPS:lle 10. Suomen mestaruuden. 2010 9 vuoden tauon jälkeen TPS uusi Tomo Rajalin, olepa hyvä. Ja kerran puolestakin tervetuloa.